Me ollaan mietitty, että kuinka paljon maailmassa on eläimiä. Otetaan selvää. Hei, tiedätkö sinä mitään eläimistä? Morjesta! Kyllähän mä jotain tiedän. Joo, se on tosi hyvä kysymys ja se on itse asiassa tosi vaikea kysymys myös, mihin on aika hankala vastata, mutta tutkijat, tiedemiehet, tutkimusretkeilijät on löytänyt ehkä noin 1,5 miljoonaa lajia, eläinlajia, eli tosi paljon. Mutta sitten kuinka paljon niitä eläimiä on kokonaisuudessaan koko maailmassa, niin niitä on mahdollisesti jopa yli 10 miljoonaa tai voi olla jopa 15 miljoonaa eläinlajia yhteensä. Eli ihan älyttömän paljon ja suuri osa eläinlajeista, mitä maailmassa elää, niin ne on semmosia, mitä kukaan ei ole vielä löytänyt. Jos me ajatellaan vaikka tämmöisiä trooppisia hyönteisiä, niin kuin tässä on tommonen jalokuoriainen mulla kädessä, eteläamerikkalainen jalokuoriainen, niin nämä hyönteiset on hirveän tuntemattomia. Eli jos teistä tulee isona tutkimusretkeilijöitä ja te lähdette tämmöiseen sademetsään tekemään töitä, niin te voitte löytää paljon semmoisia eläimiä, joita kukaan muu ei ole vielä aikaisemmin nähnyt. Ja se on aika jännittävää.